niin varmaan olet, että mä voin myös niinku yrittää. Niin mitä visio, okei. Okay, no. Okei, okay, nyt tietää. Tää nyt. Oh my god, nice. Tartunut Ginny kyllä hengeltä. Haluta voittaa tää peli. Joo, me häviään tää. Paitsi jos... Kopi. Ah! Wait. Te pitää tappaa toi. Siis... Mä teen niin paljon töitä tässä pelissä. Joku defa base minä topista. Ei, TV.